No niin moi, eli nyt täällä on Siox, mä kommentoin tätä Top 5 Clips ykköstä ja täällä viitosena on Jeraku tämmösellä hiton cleanillä Jeraku Go Swag favela kilkämillä tuossa noin, ja sitten nelosena Jobsa heittää täällä Double Glidea Naturalissa kans tämmönen hiton cleani kilkämi ja niin, ja Sidde kolmosena täällä on Miitsu BO2 nyt, niin sitten tuosta tuommoinen hiton cleani tai distance kilkämi tuosta hieno oli ja niin, ja kakkosena on Jynksi tuosta Catwalk tuommoinen seiskoleva, oliks tuo tonnit, niin sitten Blastshielia välissä tuommoinen sikki. Ja sitten ykkösenä täällä on Pivo tämmöisellä ihan hiton hienolla kilkämillä. Täällä. En muista mappia, Carrier. Tuommoisella hiton hienolla kilkämillä. Niin, että siinä oli tämän viikon klipit. Sendakkaa lisää klippejä, likeekää, kommentoikaa ja subakkaa myös ja moro.